Onko sinulla kokemusta ternimaitovalmisteista? Oletko ehkä popsinut näitä, törmännyt tuotteiden markkinointiin tai jopa yrittänyt myydä näitä? Jos niin, niin lähetä meille viestejä, kommentteja ruudussa näkyvän osoitteeseen. Tervetuloa suoraan lähetykseen Helsingin Tehtaankadulle. Tervetuloa edustaja Petteri Jussila. Kiitos. Haikol Oy:n toimitusjohtaja Vesa Sorvari. Kiitos. Ja liikuntaravitsemustutkija Anssi Manninen. Kertokaa nyt maallikolle, miksi ihmeessä ihmisten kannattaa syödä, Petteri, sinähän markkinoit tätä Kollaktivea, ja sitten sama kysymys sen jälkeen Vesalle. Teidän yrityksen tuote on tämä Dynamic Colostrum. Minkä takia kannattaa pistää rahansa ja popsia näitä? Tämä tuote tukee elämää. Mitä se tarkoittaa? Se on luonnon ensimmäinen ravinto. Ja mitä sen se kautta tarkoittaa? Tulee elämään tukevat elementit. Syönnä vähän lisää, en ihan ymmärrä vielä. No se tukee elämää. Kaikilla, sehän on kaikilla nisäkkäillä ensimmäisenä. Se on elämään tukeva tuote. Mutta millä tavalla? No, henkisesti, fyysisesti? Kerro vähän. Monella tavalla. No yksilöi pikkusen. No se on niin vaikea lähteä yksilöimään. Se tekee niin monta asiaa. Se tukee elämää. Käytännössä tukee elämää. Tekeekö teidän tuote jotakin muuta kuin tukee elämää? Joo. No ensinnäkin merkittävä tekijä on se, että terni sisältää vasta-aineita. Eli suojaa virukselta, bakteereilta, mikä on tärkeä asia urheilijoille, nopeuttaa palautumista. Plus henkisellä puolella on myös tutkittu, että hyvän olon tekijät lisääntyy, on parempi olla. Että nämä on semmoisia hyvin selkeitä asioita. Vasta-aineiden merkitys on hyvin suuri. En tiedä, kuinka hyvin tunnette toistenne tuotteet, mutta pakko kysyä, että kumpaa kannattaisi syödä? Onko näissä eroja teidän tuotteissa, Petteri? No totta kai Kollaktivea. Minkä takia? Kaupoissa on yksi Coca-Cola ja loput on jotain muuta. Mutta jos ei puhuta Coca-Colasta, vaan puhutaan nyt ternimaitovalmisteista. Tämä tuotehan on luonut sen bisnekseen ja markkinat, mitkä on Suomessa. Ja se on ollut hyvä asia, koska sitten on loistavia muitakin ihmisiä, mitkä on sitten tullut samoille markkinoille ja saanut myöskin sitten asioita menemään eteenpäin. Pystytkö yhtään kertomaan sitä, että minkä takia ikään kuin tuotteena sinun edustamasi tuote on parempi? No, en mä tiedä, onko täällä tänään nyt sitten niin kauhean järkevää lähteä vertailemaan, mikä on parempi ja mikä on paras ja mikä huonoin, mutta se, että mä luotan siihen vakaasti, koska se tulee maasta, missä käytännössä talous tapahtuu karjatalouden ympärillä, Uudessa-Seelannista raaka-aine ja tehdas, missä valmistetaan ja tutkimuslaitokset on niin kalliita, että siellä on viimeisin tekniikka ja koska se maa elää sillä, niin silloin siellä on pakko olla hyviä asioita joukossa. Tiedätkö sä, miten tämä Kollaktiv on valmistettu? Tiedän jollain tavalla, joo. Millä tavalla? Hyvällä tavalla. Millä hyvällä tavalla? Semmoisella hyvällä tavalla, mikä on hyvä tähän maailmaan ja hyvä ihmisille ja lapsille ja aikuisille ja vanhuksille ja kaikille. Mutta oikeasti, jos ikään kuin kuluttajana nyt yrittäisi ottaa selkoa tästä, niin sä et kauheasti kerro, mitä niin sä sanot. Niin moni kuluttaja on ottanut selkoa sitten Suomessakin. Nyt mä kysyisin sulta, kun niin. Sä olet ilmeisesti ekspertti tätä tuotetta edustamaan, niin pystytkö yhtään kertoa siitä tarkemmin? Se on hyvä tuote. Mitä? Se on hyvä tuote. Se on hyvä tuote. On. Mutta et suostu kertomaan, että minkä takia se on hyvä. No vähän kerroin. Siinä on paljon sellaisia asioita, mitkä vaikuttavat ihmisen terveyteen. Mä syötän sitä lapsilleni ja kaikille läheisille. Ja jos ei se olisi hyvä tuote, näin en tekisi. Vesa, miten, pystytkö sä kertomaan tarkemmin, miten teidän tuote on valmistettu? Joo, sen verran ensin taustasta, että meidän yrityshän on lähtenyt 10 vuotta sitten nimenomaan ternimaitotutkimuksesta liikkeelle. Ja tutkinut sitä, että kuinka tämä bioaktiivisuus kyetään säilyttämään käytännöllisessä muodossa myöhemmin. Ja me ollaan tultu siihen lopputulokseen, että tämä meidän käyttämä pakastekylmä kuivaus on ainoa tapa säilyttää erityisesti isot molekyylit, mitä on vasta-aineet. Ja se on kallis tapa valmistaa, mutta se on meidän tapa tehdä. Että me ollaan lähdetty ja ollaan edelleen hyvin pitkälti tutkimusorientoitunut yritys. Ja tehty pitkällistä työtä. Meillä on nyt hyvä tuote olemassa. Meillä on pipelineissa paljon tuotteita tulossa. Mitä se tarkoittaa?
Pipelineissa tarkoitan sitä, että meillä on hyvin paljon käytännössä valmiita tuotteita. Voidepuolella esimerkiksi meillä on Suomen patentti olemassa, kansainväliset patentit on vetämässä. Eli me ollaan tuomassa markkinoille hyvinkin paljon uusia tuotteita. Voitko sä arvioida sitä, että onko teidän tuote parempi kuin esimerkiksi tämä Collective? Mä en halua suoraan verrata. Mä en ole tiedemies. Mä oon kaupallinen markkinointi-ihminen. Mä tiedän vaan, että meidän toimintafilosofia on tehdä tuotteista niin hyviä ja niin luonnonmukaisia kuin mitä ne alkuperäisessä muodossa on. Säilyttää kaikki rakenteet, toimivuudet, muut. Se, että mitä muut onnistuu samaan aikaan, se ei oikeastaan ole meidän asia. Kysytään Anssi Manniselta. Sä oot tässä ikään kuin nyt riippumaton. Olet ollut tekemisissä näiden tuotteiden kanssa, olet liikuntaravitsemustutkija muun muassa. Pystytkö sä sanomaan eroa? Onko näiden tuotteiden, näiden kahden tuotteiden välillä ero? Kyllä siinä bioaktiivisissa on aika selvä ero, koska se on kuitenkin tärkeää, että näissä aineissa niin isojen proteiinimolekyyliä, niin kuin sanoo, niin immunoglobuleikille vastaan, jotka taistelevat näitä tahdinaiheuttajia vastaan, niin niitä on pakko pysyä bioaktiivisessa muodossa. Niin, ja lämpö, kun tämä käsitellään, niin pastoroidaan tämä aquasousen tuote, niin se lämpö niin muokkaa sen proteiinimolekyylin rakenteen. Esimerkiksi se proteiinimolekyyli on niin esimerkiksi tämmöinen silloin, kun se on luonnossa. Ja silloin on joku tietty paikka, mihin se pitää sitoutua siellä elimistössä sen biologisen vaikutuksen aikaiseksi, niin se lämmössä muuttuu sitten erilaiseksi ja ei pysty enää sitoutumaan. Ja saattaa jopa tuhoutua. Kumpi siis tämän takia on nyt sitten huonompi tai parempi? No tämä dynamiikkolostrumi niin on minun mielestä parempi näistä. Sen takia, kun siinä on se pakastekylmä kuivaus, missä sitä ei pastoroja. Eli ne pastorointi tehdään sen takia, että poistetaan ne bakteerit ja muut, sama kuin niin valion kevyt maa, eli pastoroja. Mutta tässä dynamiikkolostrumissa niitä käytetään kylmä pakastekuivausta ja ne sitten mikrosuorituksella poistettu ne bakteerit. Että siinä on niin saatu se kylmä pakastekuivaus siinä mielessä hyvä, että se säilyttää ne immunoglobuulit sun muut. Haluatko Petteri kommentoida tätä tulosta? Tai itse asiassa tämä ei ole tulos, vaan tämä on hänen näkemyksensä. En mä sen enempää kommentoi. Mä syön tuota tuotetta, koska mä en uskalla syödä mitään muuta valmistetta. Mä syön siksi aquasousen tuotetta. Me vertailimme kolmea eri tuotetta ja teetimme tutkimuksen maa- ja elintarviketalouden tutkimuskeskuksessa. Katsotaan siitä pätkä. Päivärintaohjelma pyysi meitä analysoimaan nämä tuntemattomat numerokoodein varustetut näytteet ja selvittämään, onko ne ternimaitoa ja paljonko niissä on vasta-aineita. Me selvitettiin ensin näiden peruskoostumus, mitattiin maitoproteiinien määrä, mitattiin lehmän vasta-aineiden määrä ja sitten muut pääproteiinit. Lain mukaan ternimaito on se maito, jota lehmä tuottaa ensimmäisten 4 vuorokauden aikana poikimisesta. Tutkijan, luonnontieteilijän käsitys ternimaidosta on hieman erilainen. Oikeaksi ternimaidossa kutsutaan sitä maitoa, jota lehmä tuottaa ensimmäiset 2 vuorokautta. Ja sen jälkeen tuotettu ternimaito, sitä sanotaan välimaidoksi, koska se koostumuksensa puolesta lähestyy jo hyvin voimakkaasti normaalia maitoa. Tulos oli se, että tämä ykkösnäyte sisältää suurimmaksi osaksi tätä myöhäistä ternimaitoa. Ja kakkosnäyte sisältää ihan selkeästi pääasiassa ensimmäisten 2 vuorokauden aikana lypsettyä ternimaitoa. Ja kolmosnäyte, tämä sisältää tasapuolisesti sekä varhaista että myöhäistä ternimaitoa. Mutta tämä näyte 2 nyt selkeästi on sitä, mitä ternimaitona noin yleisesti tutkijapiireissä pidetään. Eli se on sitä, mikä sitten kaikkein voimakkaimmin poikkeaa normaalin maidon koostumuksesta. Näytteet 1 ja 2 eroaa voimakkaasti toisistaan vasta-ainepitoisuuden suhteen juuri siksi, että tämä näyte 1 on tehty aika paljolti tästä myöhäisestä ternimaidosta, jossa vasta-aineita on vähän. Ja tämä näyte 2 on selkeästi sitä varhaista ternimaitoa, jossa vasta-ainepitoisuus on hyvin suuri. Tässä näytteessä 3 proteiinin osuus on aika pieni, joten tätä täytyisi periaatteessa sitten nauttia 6 kertaa enemmän kuin näitä 2
kahta muuta näytettä. Petteri, miltä kuulosti? Tässä oli siis tosiaan arvioitu 3 näytettä, 1, 2, 3, ja ykkönen sai tässä ikään kuin huonoimman arvosanan. Että tässä on tätä ternimaitoa ikään kuin sieltä niin sanotusta jälkipäästä, eli se ei ole enää niin tehokasta kuin tämä alkupään ternimaito. Että sen profiilin mukaan tämmöinen tulos oli, että tämähän on sinun edustamasi tuote. Miltä susta kuulosti toi? Se on loistava tutkimus. Eikä se ikään kuin, niin kuin sanoit, niin saanut huonoita arvosanaa. Lopussahan se asia siinä kerrottiin. Että ja mutta näistä 3 verratusta. Niin, sehän oli loistava tutkimus. Maailmassahan on paljon tutkimuksia. Asioita voi tutkia niin monelta kantilta ja eri asioista. Ja no, tämä oli hyvä. Tiesitkö tämän, että tämä on painottunut ikään kuin sinne jälkipuoliskolle, tämä ternimaitovalmiste tässä, tämä jauhe. Että se ei ole niin ytyä kamaa maallikkokielellä sanottuna kuin tämä ihan alkupäivien, niin ensimmäisten lypsyjen ternimaito. Ytyä kamaahan se on, mutta ennenkin tämä oli tutkimusmuotien joukossa. Onhan meillä omiakin tutkimuksia, mutta niin kuin tiedät, niin Suomessahan niistä ei voi niin kauheasti puhua niistä asioista, mutta se oli hyvä, että on tutkittu ja asiat menee oikeaan suuntaan. Ja kaman ytyydestä tiedän kyllä, että se on tietysti ytyä kamaa, mutta loistava tutkimus, hieno arvoisa. Pertti Marnila, tervetuloa keskusteluun. Sä todella teit meille tämän tutkimuksen ja sanoit tuossa, että tämä Vitabalance 2 oli näistä ikään kuin paras. Valitettavasti heidän edustajat eivät halunneet tulla tähän lähetykseen. Syy on se, he sanoivat, että heillä on markkinointikielto ja uhkasakko päällä ja he pelkäävät, että jos he lipsauttaa mitään sellaista, joka ei pidäkään paikkansa, niin he pelkäävät, että he saa uhkasakon. Ja Suomessahan on lähes jokaiselle tullut joko näitä markkinointikieltoja tai sitten kirjeitä elintarvikevirastolta. Niin kerro vielä lyhyesti siis se, että minkä takia sä voit sanoa tutkijana, että 2 oli tavallaan sitä ehtaa kamaa niin sanotusti. Mihin se perustuu? Ihan tähän proteiinien määräsuhteeseen. Tämä lehmä on niin viisas eläin, että se muuttaa maitonsa koostumusta hyvin voimakkaasti. Varsinkin ensimmäisten 2 vuorokauden aikana. Ja sitten vielä 3. ja 4. vuorokauden aikana poikimisesta, niin tämä maito sitten vielä lähestyy normaalimaidon koostumusta. Ja nyt sitten, kun me näitä proteiinien määräsuhteita verrataan toisiinsa, niin me nähdään, että mistä tämä on koostettu. Et se lähtökohta on se, että siinä on niin kun tietysti haluttu ottaa niitä ensimmäisiä lypsyjä tietysti mukaan, mutta sitten jostain syystä, se syy voi olla esimerkiksi se, että halutaan tasalaatusta, niin sinne otetaan sitten niitä myöhäisempiä lypsyjä mukaan. Sano vielä siis se, että minkä takia kemistin mielestä, nimenomaan poikimisesta, niin vain nämä ensimmäiset 4 lypsyä, eli 2 päivää, on ternimaitoa. Sä sanoit tuossa, että muu on sitten sitä välimaitoa. Eli laki ja kemisti ilmeisesti tarkastelee vähän eri lailla tätä asiaa. Joo, siis meillä on tämä maitohygienialaki, joka määrittelee ternimaidon, niin se on tehty meijeriteollisuuden ehdoilla. Ja se lähtökohta on ollut se, että kun ne tekee juustoa tai maitotuotteita, jogurttia, piimää, mitä vaan, niin ne ei halua sinne sellaista tavaraa, joka poikkeaa koostumukselta siitä totutusta liiaksi. Siinä on ikään tämmöinen varoaika. Juuri, siinä on varoaika ja itse asiassa tämä 4 vuorokautta on ikään kuin tätä tämmöistä maidontuottajan omavalvontaa. On olemassa meijereitä, jotka ei ottaa vasta 5 vuorokauden kuluttua maitoa vastaan. Siinä on vaaraa, että menee fermentaatiot pilalle tai tulee eri väristä tai näköistä. Ja nyt varsinkin sen takia, että tänä päivänä niin poikkimisia jaksotetaan. Tarkoittaa sitä, että karjassa kaikki kykenevät lehmät poikii yhtä aikaa. Eli sun tutkimuksen tuloksena voi sanoa, että tämä kollektiivi on niin sanotusti maallikkokielellä jälleen suomennettuna, niin tässä on vähiten potkua, koska se profiili painottui sinne 3. ja 4. päivään. No nyt, ternimaidosta. Nyt mä sanoisin, että mä en halua puhua potkuista mitään, enkä hyvistä enkä huonoista asioista, koska nyt kun puhutaan näiden terveysväittämistä, niin me ei tiedetä, mitkä on ne yhdisteet, joihin nämä terveysväittämät liittyy. Mutta jos me puhutaan, ei tiedetä, mikä siellä on. Puhtaasti ternimaidosta ja valmisteesta, niin on, kai siinä se ero on just se, että mitä aikaisemmin se on lypsetty, sitä enemmän se koostumus on sitä itse ternimaitoa ja sitten se laantuu, niin kuin sä sanoit. Joo, näinhän se on. Että nyt kun me ajatellaan sitä ensimmäistä lypsyä,
te olette monet puhunut nyt vasta-aineista. Katsotaan vasta-ainepitoisuutta. 2 vuorokauden kuluttua se on pudonnut 1/6 siitä, mitä se oli ihan alussa. Ja sitten esimerkiksi laktoferriinin kohdalla on ihan sama, se putoaa 1/8. Mitä se on? Joo, se on meidän immuunijärjestelmän proteiini, joka ensimmäiseksi löydettiin maidosta tuossa toisen maailmansodan aattona. Ja 60-luvun alussa ensimmäisen kerran eristettiin puhtaana. Ja sitten sitä on 40 vuotta tutkittu ja näkyy tappavan bakteereita ja näin. Miten te haluatte kommentoida tätä? Joo, eli tässä on puhuttu aika paljon nimenomaan määristä, ei niinkään nyt bioaktiivisuudesta, eli kuinka ne toimii. Eli ihmisten kuluttajat on yleensä tottunut siihen, että kun purkin kyljessä lukee esimerkiksi kuinka paljon C-vitamiinia valmiste sisältää, niin näiden vasta-aineiden kohdallahan tilanne on se, että se määrä itsessään ei vielä kerro paljoakaan, vaan se, että onko se toimivassa muodossa, niin kuin oli aikaisemmin puhetta. Eli sillä on suuri merkitys tässä. Ja me myös seurataan hyvin tarkkaan. Meillä on tietyt toleranssit tiukat, että mikä me hyväksytään, seurataan tilakohtaisesti. Ja tosiaan pyritään siihen tasalaatuisuuteen. Hyvin tämä oli kiinnostava ja tärkeä tässä, kun sä sanoit tässä, että miten se toimii. Siis ternimaitoa käsittääkseni, jos ostaa tilalta, se on noin 3 euroa litra. Ja näähän on aivan eri hintaiset, nämä on todella, voisin sanoa, huippukalliita. Niin aloitetaan nyt sitten Vesa vaikka tästä teidän tuotteesta. Mitä vaikutuksia tällä on? Kerro siis vielä se, että miten tämä nyt toimii. Tässä annostuksena sanotaan, että 1 pussi päivässä. Joo. Tätä. Eli se on 2 grammaa. Sisältää sitten ternimaitoa. Siellä on itse asiassa 1 gramma on terniä ja lisäksi on maltodekstriiniä. Että se saadaan pakattua tuollaiseen muotoon, niin se edellyttää myös. Miten tämä toimii? Mitä tapahtuu, kun tätä rupeaa säännöllisesti syömään? Eli tutkimusten mukaan ensinnäkin on, mitä hän osaa kertoa enemmän vielä näistä tutkimuksista, että vasta-ainepitoisuudet esimerkiksi suun nielun alueella on selkeästi noussut. Mistä tutkimuksesta sä, Vesa, puhut? Eli tämä on tämmöinen, mikä on julkaistu esimerkiksi tällaisessa kansainvälisessä hyvin arvostetussa julkaisussa kuin The Journal of Applied Physiology. Eli meillä on todella päteviä julkaistuja tutkimuksia olemassa. Sen lisäksi on tehty pienimuotoisempia urheilijaryhmillä esimerkiksi hyppytestejä palautumiseen liittyen ja todettu selkeästi sen auttavan urheilijaa palautumaan nopeammin. Eli pystyvän myös harjoittelemaan enemmän. Tehän olette saanut Elintarvikevirastolta kirjeen, se on päivätty 4.6.2004, ja siinä kirjassa todetaan useampaan kertaan, että nämä teidän tutkimukset ei ole riittäviä, tai ne on tehty niin eri annoksilla, eri määrillä kuin mitä nämä on sitten, mitä kuluttajille suositellaan, että teitä on kehotettu olemaan käyttämättä näitä ikään kuin markkinointi mielessä näitä lupauksia, ja siellä sanotaan ihan selvästi, että ei ole näyttöä siitä, että nopeuttaisi toipumista tai käyttäjän vastustuskyky lisääntyisi, niin kuin sä sanoit tuossa alussa. Lisäksi te lupaatte täällä ihan tässä käyttöohjeessa, tuoteselosteessa, että käyttäjällä vastustuskyky lisääntyy, keskittymiskyky paranee, unensaanti helpottuu, lihas- ja nivelkivut vähenevät, tervehdyttää ihoa ja hiuksia, jaksaa laihduttaa ja pysyä virkeänä. Tämä on ikään kuin lain vastaista markkinointia. Joo, tällä hetkellä ollaan hyvin tarkkoja, että vaikka esimerkiksi jostain tauriinista tiedetään hyvin paljon, että se vaikuttaa mielialaan, niin sitä ei välttämättä hyväksytä tällä hetkellä Suomen lainsäädännössä. Ja sen takia tietenkin niin kuin pitää seurata tilannetta jatkuvasti ja elää niiden ehtojen mukaan, mitkä tällä hetkellä tuotteille asetetaan. Ja toki me niitä seurataan, mutta aina siinä on tietenkin viive. Suomessa ollaan hyvin tarkkoja kaiken kanssa. Ja me tehdään tietenkin parhaamme, että noudatetaan jokaista ohjetta, määräystä, neuvoa, kritiikkiä, mitä ikinä. Tutkimuksissa tietenkin on usein kyse siitä, että ne on lyhytaikaisia. Jotta voidaan osoittaa jotain, on käytettävä suurempia määriä, koska ei ole aikaa tehdä sitä monen vuoden periodilla yhdellä pussilla, vaan silloin katsotaan nopeasti, suuremmilla annosmäärillä saadaan kehoon nopeasti mahdolliset vaikuttavat tekijät ja mitataan niitä. Kuinka isoja annoksia pitäisi ottaa, että olisi jotain tehoa? Joo. Näissä tutkimuksissa on käytetty 20-60 grammaa
päivässä. Ja tässä on esimerkiksi 0,4 grammaa. Kyllä. Yhdessä kapselissa. Ja tässä on 0,3 grammaa kapselissa. Se on ihan tavallaan järkevää tutkimuksellisesti, että jos on vähänkin epävarmuutta siitä, että mahtaako se vaikuttaa tai mikä se vaikutus on, niin silloin lähdössä annetaan niin iso annos kuin mitä toinen suostuu nielemään. Ja sitten niin nähdään, että onko ylipäätään efektiä. Ja sitten jos joku efekti on, niin sitten ruvetaan tutkimaan sitä annosvastetta. Eli missä, mikä annos tarvitaan, että saadaan jonkun vahvuinen. Mutta nyt kun kuluttajat on kiinnostunut näistä tuotteista ja näitä he ostaa, jos ostaa, niin onko näillä mainituilla annosmäärillä, 2 kapselia päivässä, 1 pussi päivässä, onko näillä mitään merkitystä? Mun on aika vaikea uskoa, että näin pienillä annoksilla saataisiin mitään kauhean dramaattisia vaikutuksia. Antsi, mikä näkemys sulla on? Onko tämmöisellä annosmäärillä merkitystä? Joo, minun mielipien kanssa, että pitäisi olla isompi. Niin kuin hän sanoi, niin 20-600 grammaa, mitä on käyty niissä urheilijatutkimuksissa, niin missä on saatu suorituskykyä parantaa, mutta mahdollisesti se vastustuskykyä parantava vaikutus, niin se saattaisi tulla jo pienempinäkin määrin. Mutta et tiedä sitä mahdollisesti sanoa. Niin mahdollisesti tosiaan, kun ei sitä tiedä. Mutta silloinkin se annos on niissä, missä on tutkittu tätä vastustuskykyä, niin se on yleensä ollut vähintään 5 grammaa. Että varmaan tuo pitäisi olla tuo käyttöohje hieman suurempi tuossa. Eli siis tämä on ihan ihmisten huijausta, että maksaa 40 euroa purkista ja syö 2 kapselia päivässä. Jos ei sillä ole mitään vaikutusta. Mä en puhuisi huijaamisesta. Me ei tiedetä, että mihinkä nämä mahdolliset vaikutukset perustuu. Että ne aineosat, mistä nyt on puhuttu, eli vasta-aineet ja laktoferriini, niin mä en usko, että se voi niihin perustua. Ihan sillä perusteella, mitä me näistä yhdisteistä tiedetään, ne voi suurimmilla annoksilla toimia, mutta näin pienillä ne ei voi toimia. Mutta siellä voi olla jotain muuta, mitä me ei tunneta. Et maito on, siis maidon proteiinit on valtavan arvokkaita ravintoaineita, ja siellä on ternimaidossa, varsinkin siinä varhaisessa, niin siellä on monta sataa kertaa suurempia määriä sytokiini-nimisiä yhdisteitä. Älä käytä semmoisia sanoja, kun me ei ymmärretä, mistä sä puhut. Ne on semmoisia soluvälittäjäaineita. Ja niin kukaan ei ole pystynyt tutkimaan vielä sitä, että voisiko niillä ehkä olla joku vaikutus. Petteri, miltä susta kuulostaa? Tässä he sanoivat, että nämä on liian pieniä nämä annokset. Kuulosti loistavalta, kun kuulin tuon sun ihanan lauseen, että tämähän on ihmisten huijaamis, se on toistunut viimeisenä vuosina niin monta kertaa, että se kuulosti ihanan, tuli sellainen kotoisa olla. Miksi sä tykkäsit siitä? Se on sun tapas tehdä tätä ohjelmaa. Mutta mitä sä vastaat siihen? Kun he sanoo kuitenkin, tässä on ihan siis asiantuntijoita paikalla, jotka sanoo, että liian pieniä määriä. Niin. Kun sä sanoit sitä ihmisten huijaamista, niin... No, mutta jos mä ajattelen, että... Jos me lähdetään siitä liikkeelle, että Suomessa kirjoitti viime vuonna 40 miljoonaa reseptiä. Ja tämä on pieni pohjoinen kylä, missä asuu 5 miljoonaa ihmistä. Se on 7 reseptiä per ihminen. Siis mistä reseptistä sä nyt puhut? Mä puhun lääkereseptistä. Ja minkä takia vuosivuodelta sairaat on enemmän täynnä ihmisiä, erilaisia sairauksia, kaikki kasvua, syövät, allergiat, kaikki muut. Kun me puhutaan nyt näiden tuotteiden vaikutuksista. Mä ymmärrän, mä puhun samasta asiasta. Niin sehän on suuressa mittakaavassa niin kuin ihmisten rajua huijaamista, koska antibiootit ja muut, nehän vielä loputkin vastustuskyvyt ja jossain siis vaiheessa asiat menee huonompaan ja huonompaan. Ennaltaehkäisyä pitää tapahtua ja nämä tuotteet vaikuttaa siihen. Tulee hyvä olo. Tulee hyvä olo. Hmm. Mutta sä siis uskot tässä, kun he molemmat sanoo, että oikeasti annokset on liian pieniä. Niin, no ne, jotka osaa, ne tekee, ne, jotka ei osaa, ne opettaa. Et maailma on niin kauhean yksinkertainen paikka. Mitä toi tarkoittaa? No ihan samaa kuin se, että on ihmistä huijaamista. Niin, tähän olisin heittänyt vaan sellaisen kommentin, että tähän perustuu se, että me ollaan tehty tätä tutkimustyötä 10 vuotta. Ja pidetty tämä markkinointi hyvin alhaisella tasolla nimenomaan, koska me ollaan haluttu itse oppia asioita, oppia bioaktiivisuudesta, tämän kaltaisista. Sen takia me ei olla lähdetty millään isolla ryminällä. Me ollaan käytännössä myyty se, mitä meiltä ollaan väkisin ostettu. Eli kuinka hyvä bisnes tämä on, Vesa, teille? Sä itse omistat 7% tästä. Joo. Yrityksestä. Joo, siis sanotaan näin, että tällä hetkellä se on pitkälti selkärankaa työtä, mutta mä itse olen uskonut tähän yritykseen, sen filosofiaan, tuleviin tuotteisiin, niihin, että mä uskon, että
se, mitä mä oon itse investoinut aikaa, rahaa, muuta, niin se tulee myöhemmin takaisin. Johonkinhan on uskottava, mä uskon siihen hyvin vankasti, mutta sen täytyy perustua nimenomaan faktoihin ja tutkimukseen ja ammattilaisten tekemään tutkimukseen. Mm. Tässä kerrotaan, että te olette kehittänyt tämän tuotteen yhteistyössä Oulun yliopiston fysiologian Joo. laitoksen kanssa. Millaisessa yhteistyössä? Teillä on aika arvovaltainen taho Joo. Kimpassa. Minkälaista tämä yhteistyö on? Hyvin, hyvin tiivistä. Eli professori Juhani Leppäluoto on ollut alusta saakka erittäin paljon tutkimustyötä, tekee jatkuvasti TERNiin liittyen, on Suomessa tehnyt urheilun kanssa valtavan paljon työtä. Mä oon itse asiassa hyvin väärä henkilö arvioimaan Juhanin ammattitaitoa, mutta joka puolella mä kuulen kehuja ja itse kunnioitan häntä hyvin suuresti ja on ylpeä, että hän on meidän yhteistyökumppani ja kantava voima. Onko siinä sun mielestä mitään ikään kuin tämmöistä riippumattomuusristiriitaa, että siis mainitsemasi professori, niin hän on myös osakas tässä teidän yrityksessä. Joo. Ja hän omistaa 16% ja tekee siis tutkimustyötä, mutta samalla omaa bisnestä. No, näetkö siinä mitään tämmöistä yliopistomaailman eettistä ristiriitaa? No en sikäli näe, että kun ei voi puhua mistään suuresta bisneksestä ja toisaalta tutkijamaailma Suomessa on hyvin hyvin pieni maailma ja kaikki on avointa, että mitään ei pidä siellä selän takana. Eli tietenkin niin tutkijat tuntee toinen toisensa, projekteja on valtava määrä ja yleensä niissä aina näkee samat tutkijat, koska sitä tietoa taito-osaamista on kuitenkin suhteellisen harvalla, että oleellista mun näkemykseni mukaan on se, että se on avointa ja rehellistä peliä. Paljonko teidän liikevaihto oli viime tilikaudella? Se on semmoista liittyen tähän 150 000 euroa, että sitä tasoa se on. Että liikevaihto vai voitto? Liikevaihto, eli se on sitä tutkimustyötä nimenomaan, että me ollaan sikäli kuitenkin hyvin, hyvin poikkeuksellinen alan yritys, että me tehdään kuitenkin pientä plussaa. Eli me ollaan lähdetty liikkeelle siitä, että pidetään kustannukset kurissa, kasvatetaan pikkuhiljaa ja sitten kun ollaan valmiita, niin sitten tehdään se tulos. Ei niin, että kasvatetaan iso organisaatio, haetaan sijoittajia, ja sitten mennään uudelleen sijoittajien puheille ja jälleen uudelleen ja ollaan koko ajan siinä, että ei ole edes välttämättä tuotteita tulossa. Eli me pystytään jo nykyisillä tuotteilla jatkossa tekemään hyvää tulosta, mutta meillä on tosiaan, niin kuin mainitsin, niin tulossa näitä sanotaan suuria visioita, mihin uskotaan valtavasti. Mites Petteri, mä luulen, että sulle taitaa olla vähän parempi bisnes tää kuin 50 000 euroa. Susta on tullut miljonääri. Useissa lehdissä kerrottu. Kerro meille sen, miten onnistuit siinä, miten teit sen? Se on varmaan niin, että mä oon vähän poikkeuksellinen ihminen, koska mä pikemminkin hain kipuja ja kärsimyksiä kuin nautintoa elämässä. Et ehkä meidän kannata siitä asiasta mennä sen syvemmälle. Sitä, mitä kylvää, niistä niittää tässä maailmassa. Oliko ison työn takana? No mähän oon elämäni pyhittänyt työlle 3 lapsen ja perheeni takia. Eli mulla ei ole mitään siinä mielessä esteitä, eikä pyrin pois itse nautinnoista ja muista asioista. Sitten vasta kun jotain ansaittu, niin nautitaan. Ja mä oon kehittänyt semmoisen erilaisen maailman tuonne päähän, niin ehkä se sitten jollain tapaa kertoo myöskin näistä tuloksista. Mutta mä muistan kyllä alussa joskus 2 vuotta sitten, niin vaikka sitten on lyhyt aika, niin mä olin Oulussa vetämässä tilaisuutta. Niin en tiedä, oliko se Vesa vai joku toinen Dynamic-yrityksistä, niin kovasti koitti saada meille tuohon meidän yritykseen nämä tuotteet mukaan sinne markkinointiin. Mä sain monta näitä teidän tuotteita. Mä muistan, kuka se oli, 2 herrasmiestä tuli Oulun hotelliin katsomaan. Väkipakolla enke sinne, mutta se on tietysti teillä, kun te ette halua tämmöistä nopeata nousua ja haluatte mennä rauhassa vai tutkia asioita, niin se oli hyväkin, ettei tietysti otettu silloin tuotteita. Minä sen ette näin todellakaan olla. Paljonko Petteri, sä ansaitset kuussa TERNimaitobisneksellä? Tämähän on hyvin pientä. Tämäkin kertoo tässä. Nöyrän miehen nöyrää työtä. Kerro jotain, mitä. Sen verran lapsille saa ruokaa. No, suurin piirtein, mitä se on? Hänkin tässä kertoo avoimesti. No, yritys on nyt 10 maassa tietysti ja tuo loppu-Eurooppa tuossa avataan seuraavan 3 vuoden sisään. Ja meillähän on paljon muitakin tuotteita kuin tämä, mutta tähän asti on leivässä pysytty. Mutta paljon matkaa vielä.
Et suostu sanoa, että miljonääri olet, mutta... Ei sulla mitään merkitystä. Sä olet myös nettisivullasi kerrot, että sun tavoitteena on auttaa miljoonalle ihmiselle vauraampi ja parempi tulevaisuus. Tämähän on verkostomarkkinointia ja tiedän sen, että kun esimerkiksi jos halusit teille myyjäksi, niin myyjä ostaa tämän purkin, maksaa siitä 30 euroa ja myy sen sitten 40 eurolla. Niin miten sä teet miljoonasta ihmisestä vauraan? Tämähän perustuu siihen valmennus- ja koulutuspuoleen. Eli jos yrityksessä on tällä hetkellä Aquasossissa 70-80 000 edustajaa näissä 10 maassa, Venäjä on viimeisin maa. Avattiin. Ja me tehdään ihmisten kanssa yhteistyötä. Katsotaan, mitä haluaa tässä toiminnasta. Pistetään ne asiat paperille, mitkä on tavoitteet, päämäärät. Ja sen jälkeen lähdetään tekemään systemaattista työtä yhdessä, miten sinne päästään, koska me ollaan se tie kuljettu, pystytään näyttämään myöskin ne uusille ihmisille. Ja sen kautta sitten tietysti, kun bisneskasvu on nähty se, että ihmisten elämänlaatu paranee ja oppii hymyilemään vähän enemmän. Ja ei välittää niin pikkumurheista elämässä ja itseluottamus kasvaa ja kaikki menee eteenpäin. Tienaako nämä myyjät oikeasti vai onko se vaan, että jotka on siellä organisaation huipulla niin kuin sinä? Eihän tässä voi tienata mitenkään muuten kuin auttamalla muita tienaamaan. Tämä on kaikista eettisesti oikein tapa tehdä yleensä elämässä vaurautta ja ansioita ja lapsille parempi tulevaisuus, koska sä et voi tehdä sitä millään muulla kuin tekemällä muut menestyneeksi. Jos sä haluat tienata enemmän kuin Nokian pääjohtaja, niin se on mahdotonta, niin kuin minullekin. Mutta jos tässä lähtee tarpeeksi nälkäinen ihminen, meillä on suuret tavoitteet, se voi tienata 3-4 kuukauden päästä enemmän kuin Aquasos-yrityksen toimitusjohtaja. Se on ainoa oikea tapa maailmassa edetä, arvostella tulosten perusteella. Eikä ikävuosi yrityksen, eikä minkään muunkaan. Voisin jatkaa tätä keskustelua 15 vuotta sitä eteenpäin. Mutta, miten Petteri, hämmästyttää, kun tosiaan miljonääri olet, niin miten sulla on niin pienet tulot miljonääriksi? Et verotettava ansio- ja pääomatulo vuonna 2000 ja 2001 oli 0 euroa ja 2002 sun verotettava ansiotulo oli 4502 euroa. Niin, liittyykö sitä tähän aiheeseen? Eikö tämä olennaisesti liity tähän bisnekseen? Ei millään lailla. Menestymisen just sanoit, että sä oot menestynyt hyvin. Niin, eihän mä niin sanonut sulla. Niin, voitko nyt vastata tähän, että jos sä olet miljonääri, niin miten sulla on näin pienet tulot? No mistä sulla on tullut kuva siitä miljonääristä? No, että sä äskenkään kieltänyt sitä. Täällähän meillä on miljoonia... Sulla on varmaan se lehdistön kautta kuva siitä. No, täällähän meillä on mielettömiä juttuja. Petteri kutsui itseään. Ai, sä oot näin paljon kerännyt. Mielettömästi... Voi vitsi, kyllä sä oot mielellään miljonääriksi. Kyllä Petteri sulla on korvettakin vielä siellä. Miljonääriksi. Voi sua, rakas Susanne, kyllä sä oot paljon nähnyt vaivaa. Ihana ihminen. Mut miksi sulla on näin pienet tulot, jos sä oot miljonääri? Se johtuu ehkä siitä, että mä oon ollut vuosikausia jo ulkomailla. Eikö sä asukkaan Tampereella? Joo, kyllähän maailmassa voisi olla monessa eri paikassa. Mutta johtuu siitä siis, että olet ollut vuosikausia ulkomailla? Kyllä. No onko joku syy sille, että tämä yritys on kokonaan sun vaimos nimissä ja kaikki muukin omaisuus? Mikä yritys? Tämä Mamas Cat. Osakeyhtiö vai? No täällähän puhutaan tänään Ternimaara-vaikutuksista eikä siitä. Mehän puhutaan bisneksestä. Mehän sanottiin etukäteen, että me puhutaan myös tästä bisneksestä. Ja sä oot kertonut Suomen kansalle monessa haastattelussa, että tämä on oiva tapa tulla miljonääriksi ja tällä voi menestyä ja rikastua. Eihän se ole kiellettyä. Ei missään tapauksessa, mutta nythän me tässä keskustellaan, että miten sä pääsit tähän. Ja mä kysyn nyt sitä, että onko joku syy, että kaikki on vaimon nimissä. Onko siellä joku syy? Vaimo on tämmöinen dominoiva luonne. Pelkästään sen takia. No kato, se on jäänyt sitä poliisiasiasta, kato, kun siellä piti olla valtaa, niin on tässäkin valtaa. Että olette jakanut sen näin. Vaimo on dominoiva luonne. Onko tämä järjestely, Petteri, sen takia, että sulla on joitakin maksamattomia velkoja ja kierrät näitä velkoja ja ulosottomiestä sillä tavalla, että et maksa itsellesi ansiotuloja, pääomatuloja ja kaikki omaisuus on vaimon nimissä? Niin kuin sä tiedät, niin maailmahan yhdistyy kovaa vauhtia ja nykyään voi toimia siis missä tahansa. Että tämä maailmahan on nykyään sellainen pieni juttu ja jos liiketoiminta on levinnyt moneen eri maahan, niin silloinhan sitä voi tehdä sitä asiaa mistä tahansa. Onko sulla maksamattomia velkoja tai maksuhäiriöitä? Tämä keskustelu ei millään tapaa
tämä aihe me siitä eteenpäin. Tämä liittyy täysin tähän bisnekseen. Ei se liity tähän bisnekseen, Susanna, yhtään millään. No, me kaikki ymmärretään, että se liittyy. Millään, vaikka sä kuinka painomatassa, niin sä et saa mua hermostumaan. Mä oon luvannut sen tietyille ihmisille. Eihän me kukaan hermostuta. Niin. Voitko vastata nyt kysymykseen? Ei sun kannata mennä siihen aiheeseen, kun ei se liity tähän mitenkään. Nyt puhutaan Ternimaidosta. Nimenomaan se liittyy, sä oot antanut julkisuudessa kuvan miljoona kertaa. No, sä voit kysyä sen julkisuusasiaan nyt kuinka monta kertaa tahansa, mutta ei se johda mihinkään. En mä kommentoi mistään muusta kuin tästä asiasta. Mehän puhutaan nyt tästä bisneksestä. Kyllä. Kuinka kannattava bisnes tämä on? Ja mä kysyn, että onko sulla maksamat velkoja? Sähän näet, kuinka kannattava bisnes se on. Sähän näet ne sieltä papereista. Nehän on kaikkia julkisia tietoja. Eli se on niin kannattava bisnestä, että meidän tietojen mukaan sulla on maksamattomia velkoja. No ei sun nyt yli 400 000 euroa. Niin, asiastahan on monia näkemyksiä. Ei meidän kannata mennä siihen aiheeseen, kun se on ihan loputon aihe. Voitko sä nyt vastata tähän kysymykseen? Tähän liittyy olennaisesti tähän bisnekseen. Ei liity. 2 viikkoa sitten Aamulehdessä annoit haastattelun ja siinä puhuttiin ihan samalla lailla bisneksestä. Ja sä kerrot, että sä olet maksanut kaikki sun velkas pois. Oliko se mun vai toimittajan kertomus? Siinä oli suora sitaatti, niin. Että sä olet maksanut kaikki Ehkä pois. Ehkä sä ymmärsit sitaatin väärin. Niin näinkö Suomessa rikastuu, että jättää verot maksamatta? 400 000 euroa ulosotossa? Ei tietenkään. Kato nyt, kun täällä on muut ihan vaivaantuneita, kun tämä keskustelu menee päähän. No ehkä sen takia, että kun sä et suostu vastaamaan kysymykseen. Mä katsoin sua silmiin, kun sä puhut niin erikoisia asioita. Eli siis tätä tietoa, Petteri, pidä niin kuin paikkaansa, että sulla on maksamattomia velkoja 400 000 euroa. No kun ei se johda tätä keskustelua yhtään mihinkään. Me päästäisiin asioista, eteenpäin, kun sä nyt kerrot, että pitääkö tämä paikkaa. Me päästä tästä eteenpäin tästä asiasta. Asiasta on parempi olla kommentoimatta, koska se asia ei johda tätä keskustelua yhtään mihinkään. Elikkä. Mikä takia sä et maksa näitä velkoja sitten, jos sä oot kerta niin menestyvä yrittäjä, niin kuin sä sanot? Syötkö sä kollektiivituotetta? Ja vastuullinen. Syötkö sä kollektiivituotetta? Sähän puhut vastuullisuudesta. Niin, puhunkin. Mä olen erittäin vastuullinen. No minkä takia sä et sitten maksa? Ei tätä aihetta voi kommentoida. Ei voi kommentoida? Ei voi kommentoida. Sun mielestä se on vastuullista? Ei se asia johda tässä yhtään mihinkään. Eli sun summarun on siis se, että sä olet esiintynyt menestyksekkäänä kollektiiv-edustajana ja olet kertonut, että olet miljonääri ja sulla on tällä hetkellä ulosotossa 400 000 euroa velkaa. Ja et halua sitä kommentoida, fine. Haluatko kommentoida sitä, että aiotko maksaa niitä? Miten se menestys sitten mitataan? No yleensä muut maksaa ainakin veroja. Niin. Sä oot ihan varma niistä kaikista veroista. Siis kenen veroista? Mistä puhut? Totta kai me ollaan otettu selvä. Se on loistava. Hyvin olette ottanut. Eli sä myönnät sen. No nekinhän voi kaikki tarkistaa. Nämä on ihan julkista tietoa. Kaikki on julkista tietoa, kyllä. Niin kuin pitää olla. Ulosottovirastoa myöten. Nämä kaikki tiedot on ihan kaikki julkisia. Kaikki on julkista. Maksuhäiriöt, 7 maksuhäiriömerkintää. Kaikki on julkisia tietoja. Kaikki on julkisia. Miten teitä on pistänyt silmään tässä markkinoinnissa? Aloitetaan vaikka susta. No, mua on lähinnä niin kuin kiinnittänyt huomio se, tai minun huomiotani on kiinnittänyt se, että lehdissä liikkuu aikamoisia huhuja siitä, että minkälaisilla väittämillä näitä myydään. Ja varsinkin jos kysymys on verkostomarkkinoinnista, niin silloinhan ei ole olemassa jotain semmoista, tai siis mitään kauppapaikkaa tai esitettä tai muuta, mistä voisi tarkistaa, että mitä nämä ihmiset oikein toisilleen selittää silloin, kun ne näitä myy. Et jos tämä on tämmöinen pyramidiorganisaatio, mä en tunne tätä bisnestä kauhean hyvin, että ihmiset joutuu ensin itse ostamaan ne, jotta he voi myydä ne eteenpäin. Niin, kyllä, ja käteisellä vielä maksamaan. Just, eli ne on siinä asemassa, että heillä on matkalaukullinen kalliilla ostettua purkkia ja pakko ne on eteenpäin jollekulle saada pukattua tai muuten ei auta muu kuin syödä ne itse ja uskoa, että mä tässä nyt sitten muutun paremmaksi ihmiseksi. Eli toisaalta se ongelma on se, että ei ole missään ketään vahtimassa, että millä keinoilla niitä eteenpäin markkinoidaan, mitä niistä väitetään. Onko hän, Petteri, sun mielestä turhaa huolissaan rahoistaan? Me voidaan enää puhua, kun sä et suostu kommentoimaan sitä.
Mutta on keskustellut ihan avoimesti. Totta kai joo. Mm. Sulla on erikoinen tapa nähdä näitä asioita, mutta sehän on tietysti ihan sinun etuoikeuselämässä. Sulla ei ihan oikeus kommentoida sitä, mutta ihan normaalia journalistista työtä, kun niin sovittiin etukäteen, että me puhutaan bisneksestä. Niistä miten kylvää, Susanne. Kyllä, Petteri, kyllä. Näinhän se on. Onko susta tässä aihetta huoleen, mitä hän sanoi? No, en mä nyt tässä näe aihetta huoleen, koska ei hänen toimialaansa varmaan markkinointia muut. Että joo. Eikö ne ole eri ihmisten toimialaa? Ei, mutta markkinointi ei ole mun toimialaa, mutta se, että mä oon nähnyt esitteitä. Mä itse asiassa sain viime viikonloppuna niin esitteen, jossa sanottiin, että nämä sopii pikkuvauvoille. Että pikkuvauvoista vanhuksiin kaikille voi antaa. Ja maitoproteiini, niin se on ravitsemuksellisesti arvokasta. Siellä on paljon hyviä aineita ja on paljon tutkittavaa. Ja varmasti löytyy paljon mielenkiintoista. Mutta ei sitä voi pikkuvauvoille antaa. Se on kumminkin vieraan eläinlajin proteiinia. Muistatko, kenen esitettä oli? No se oli tämän Aquasourcen. Aquasourcen. Aquasourcehan on saanut myös viime kesänä todella tämän markkinointikielon myöskin. Ja kollektiivon heidän tuotteensa. Sopiiko sun mielestä pikkuvauvoille tämä tuote? Meille, meidän perässä ainakin sopii todella. Teillä sopii? Kyllä, erittäin. Vatsavaivat ovat poistuneet. Suositteletko kaikille muille? No ei, mutta eihän se tuote tuota, niin tuotehan on suoraan luonnosta, että voi koittaa ja jos ei sovi, niin sitten jättää pois. Meillä on ollut semmoinen lähtökohta, että ihan jo varovaisuuden nimissä niin ei suositella missään nimessä vauvoille, ei odottaville äideille. Perustuen siihen, että pienen vauvan lapsen immuunijärjestelmä kehittyy omia teitään ja voi olla, että ei ole mitään haittavaikutuksia, mutta riskin välttämiseksi ollaan suositeltu, että ei käytetä. Että se on parempi tehdä niin päin kuin toisinpäin. Että varmaan ihmislapselle se äidinmaito olisi se kaikkein paras vaihtoehto kuitenkin viime kädessä. Että siinä ollaan oltu kyllä ihan tarkkoja, että ei ikinä suositella. Hmm. Anssi, mitä ajatuksia herää? Joo, ei. Pikkulapsille, niin kuin hän sanoi, niin vieraa eläinlaji proteiineja, niin allergisia reaktioita voi olla. Ja sitten siinä on yleensäkin se, että kun pikkulapsella niin se ruoansulatuselimistö ei samalla tavalla piliko näitä proteiineja, niin sinne voi päästä näitä molekyylejä. Ja sitten kun ne ei tiedä, niin ilmeisesti tuo varovaisuusperiaate on ihan hyvä, niin kuin hän tuossa mainitti. Niin. Ja yleensäkin se, että joku asia on luonnontuote, niin ei se tee siitä turvallista. Suurin osa myrkyistä on puhtaita luonnontuotteita. Ja monet huumeet on myös luonnontuotteita. Ei se luonnontuote, ei niinkö, siihen ei voi nojata tämmöisessä turvallisuusasioissa. Minkä takia te ette ole lähteneet tällaiseen verkostomarkkinointiin, niin kuin esimerkiksi Petteri on? Me ollaan käynnistetty yhteistyö tällaisen yrityksen kanssa kuin Ecobay, joka käyttää meidän toimittamaa raaka-ainetta ja jotka on lähtenyt siltä pohjalta, että hitaasti kasvatetaan ja myyjät todella koulutetaan, saa meiltä tukea siihen ja he seuraavat näitä väittämiä erittäin tarkkaan. Ja tosiaan tämä raaka-aine tulee meiltä, se on yhtenä osana ja me ollaan tietenkin myös hyvin tarkkoja heidän menettelytavoistaan. Että itse verkostomarkkinointia vastaan sinänsä hyökkäys. Kaikki ei siitä pidä, mutta ei se välttämättä ole mikään rikoskaan oikein hoidettuna, mutta se vaatii tietenkin yritykseltä ja myyjiltä ammattitaitoa ja vastuuntuntoa. Että kuka ikinä esittää väärin markkinointiväittämiä, oli sitten markkinointijohtaja tai yksittäinen myyjä, niin asiathan on silloin pielessä. Eli itse niin kuin markkinointitapa vastaan mä en halua sotia ja he on toiminut erittäin meitä miellyttävällä tavalla. Eli en niin kritisoi sitä, mutta me ei olla itse lähdet. Meillä ei ole resurssejakaan lähteä kasvattamaan sellaista organisaatiota, mutta he on edennyt pikkuhiljaa ja he on seurannut meidän filosofiaa, että laatu pitää säilyttää joka kohdassa, että jos jotain ristiriitaisuuksia tapahtuu, niin puututaan heti ja kovalla kädellä. Mutta he on myös jatkuvasti pyytänyt meiltä lisää tietoa myyjille. He todella haluaa oppia tuotteen, uusimmat tutkimustulokset. Tuntuu välillä, että he tietää asioista melkein enemmän kuin ne, mikä on oikea tapa suhtautua. Eli meillä on kyllä ihan hyviä kokemuksia, että
kasvaa pikkuhiljaa, mutta siinäkään ei lähdetä millään isolla rytinällä liikkeellä, vaan askel askeleelta, niin että kaikki pysyy hanskassa. Mm. Petteri, sähän olet verkostomarkkinointibisneksessä ollut jo ennen tätäkin tuotetta, ja sulla on tuomio parista törkeästä veropetoksesta, petoksesta ja kirjanpitorikoksesta, vuosia 2 kuukautta ehdollista. Opettiko nämä jotakin sulle? Oletko muuttanut nyt tätä bisnestyyliä? Mitä luulisit? En mä luule mitään. Mä en aina tarkistaa ne, sen takia mä kysyn. Mä en luule. Maailmassa kun tekee virheitä, niin niistä pitää oppia. Ja tämähän oli silloin nuorena, 24-25-vuotiaana, hurjapäänä, yrittelijäisyyden alussa sitten, kun rupesin ensimmäisen kerran omaa yritystä tekemään, niin silloin jäi asioita hoitamatta. Ja siitä on nyt 10 vuotta aikaa ja siitä eteenpäin ne on hoidettu kaikki viimeisen päälle ja tullaan hoitamaan. Paitsi nämä verovelat. Edelleenkään niitähän ei voi kommentoida. Mutta kyllähän sun nyt näitä taustatoimittajat, jos ne on tämmöistä työtä tehnyt, niin olisi pitänyt ottaa paremmin selvää niistä asioista. Sulla on nyt tässä foorumi sanoa, jos joku tieto ei pidä paikkaansa. Meidän tieto on se, että sulla on 400 000 ulosotossa. Ehkä tämä ei ole oikein foorumi. Ehkä mulla tulee sitten muita foorumeita, missä käymme läpi tämän elämän kulkua. No, alussa pitää sovittiin, että puhutaan bisneksestä ja siitä, että minkä takia sä olet menestynyt niin hyvin. Sunhan pitäisi nyt syödä tämmöinen kapseli tästä ja maistellaan se maistuu. Mitä se auttaisi? Tämä tulee siivet selkään. Kokeillaan. Ihan uskomaton tunne. Miten? Huomaatko sä? En mä huomaa. Mä itse asiassa söin koko viime viikon näitä ja vielä en huomannut vaikutusta. Mutta kertokaa se tähän loppuun. Että miten ihmiset oikeasti, he maksaa aika kovaa hintaa näistä tuotteista. Ja tämän keskustelun aikana on käynyt siis selville se, että ensinnäkin nämä vaikutukset, niin elintarvikevirastoa myöten on kielletty sanomasta, että nämä vaikuttaa näin ja näin ja näin, koska se tutkimustieto tällä hetkellä ei ole riittävä. Ja sitten kun sä teit tätä tutkimusta, niin näissä tuotteissa oli selvä ero ja näissä on kuitenkin kova hintaero myöskin. Ja vielä kemistinä sä olet sitä mieltä, että esimerkiksi tämä kollaktiivi profiililtaan on painottu sinne loppupäähän. Eli tämä ei ole edes ternimaitoa, vaan välimaitoa, jos katsotaan kemisten näkökulmasta. Kyllä. Niin miten me kuluttajat voidaan enää itse asiassa luottaa tähän? Sepä se. Nimittäin ternimaito on juridinen käsite. Sitä ei ole minkään valtakunnan lainsäädännössä määritelty sen perusteella, mitä se sisältää. Mikä sen koostumus? Niin. EU-lainsäädäntö ei ternimaitoa edes tunne. Se on eläinten rehua. Suomessa maitohygienialkin määrittää sen, että se on 4 vuorokautta. Joissain maissa se on 7. Joka tapauksessa niin se voi olla koostumukseltaan mitä tahansa tämän kaikkien voimakkaamman ternimaidon ja sitten normaalin maidon välistä. Ja valmistajat ei kerro, miten se on koostettu. Ja tietysti, niin jos mä nyt ajattelen asiaa tutkijan näkökulmasta, niin ehkä sillä asialla ei nyt niin väliä olekaan siksi, että me ei tiedetä sitä, että onko tämmöisillä annoksilla oikeasti jotain vaikutusta vai ei. Tai jos on, niin mikä se yhdiste voisi olla, niin silloin on oikeastaan ihan turha riidellä siitä, että kenen on parempaa tai huonompaa. Mutta nyt markkinoinnissa käytetään tämmöisiä asioita kuin vasta-aineita ja mainitaan muita yhdisteitä. No ne on sitten niissä ensimmäisissä lypsyissä. Ja silloin olisi ihan reilu kertoa, mistä lypsyistä ne on koottu. Ja tietysti tämä tehtailija voi olla vähän heikoilla, koska aika monilla tehtailijoilla ei ole itse asiassa olemassa analytiikkaa, että he voi sitten tarkistaa, mitä maidon tuottajat heille kantaa. Et jos he joutuu, maidon tuottaja saa kovan hinnan siitä tavarasta, niin voi jollekulle tulla vähän sitten kiusaus lorauttaa tuosta noin toisestakin kannusta joukkoon ja todeta, että ei se nytkään huomannut mitään. Onko sun mielestä nämä tuotteet kovahintaisia? Se nyt vähän riippuu, mun täytyy pieni hetki ajatella. Tässä on 0,4 grammaa jauhetta. Ja tämän, jos minä teen tämmöisen sillä tekniikalla, mikä meillä nyt on sit tuolla maa- ja elintarviketalouden tutkimuskeskuksessa, niin
mä tarvitsen 20 millilitraa ternimaitoa tämmöisen yhden kapselin tekemiseen. Ja sitten tässä oli tämä toinen, jossa on 0,3 grammaa jauhetta sisällä. No, mä tarvitsen 15 millilitraa. Tarkoittaa sitä, että yhdestä lasillisesta, jossa on 1,5 desiä, niin mä saan 10 kappaletta näitä tabletteja ja näitä tabletteja 8. Eli halvemmaksi tulee koostaa 3 eurolla ternimaitoa, jos sitä onnistuu saamaan? Kyllä, sen saanti vaan on kovin heikkoa tänä päivänä. Sitä saa maidon tuottaja myydä pakasteena kauppoihin, saa myydä tinkimaitona suoraan tiloilta. Ongelma on vaan vähän se, että ei sitä tuosta lähikaupasta oikein taho löytyy. Mm. Kiitoksia teille. Meillä loppuu nyt aika. Ja toivotan katsojille hyvää loppuyötä. Pitäkää huoli rahoistanne ja terveydestänne. Kiitoksia. Kiitos.